Joo, pitää varmistaa, että meitä ei seurata tosiaan, niin päästä ohitte vaan. Joo. Ensimmäinen keissi, mitä mulla oli. Mä en kyllä enää muista oikeastaan. Olisiko se ollut se Vouti vampyrkeissi oli aika ensimmäisiä. Haamu, taisi olla yksi haamu, en ole paljastanut, mutta yksi haamutapaus tuossa Härmälässä. Milloin tää etsivätoimiston ekalla perustettiin? No siis etsivätoimiston ekalla, se on ollut vasta vähän vähemmän aikaa tällä nimellä siis. Samanlaista duuniahan täällä on tehty siis, mitä me tiedetään, niin ainakin jostain 40-50-luvulta asti Tampereen alueella. Mutta se on vasta niinku meidän niinku nuoren sukupolven, me ollaan nyt otettu käyttöön tää. Ollaan otettu niin sanotusti tilukset haltuun tällä meidän tiimillä. Missä tää toimitila sijaitsee? Meillä ei oikeastaan ole toimitilaa, koska meillä ei oikeastaan ole mitään millä maksaa niitä toimitiloja. Kaikkien meidän kämpillä toimitaan ja siellä yleensä ihan kenttätyötä ja sitten tälleen. Onko tää niinku teidän vapaa-ajan harrastus vai onko tää niinku ihan tehtäisiin päivittäin? Siis osa opiskelee ohella ja jotkut käy töissä. Tää on ite mulle ihan niinku täyspäiväinen homma, että toimeentulohan mulle tulee tuolta toimeentulotuesta sitten, koska tästä ei mitään palkkaa saa, mutta mä en pysty tätä niinku jättämään niinku osa-aikaiseksi ollenkaan. Kutsumusammattimista ei saa palkkaa. Joo. Me niinku pidetään osittain niinku asiat toimimassa täällä. Silleen niinku, että en nyt sano, että kaikki menis päin honkia, jos me lopetettaisiin, mutta siis me helpotetaan tosi monien ihmisten elämää ja ihan niinku voidaan sanoa, että me ollaan jonkinlaisia niinku arjen sankareita monille ihmisille Tampereella. Ja kyllä tämä työntekeminen niin vaikuttaa ihan yksityiselämäänkin. Että olen lukenut, että tässä pitää yksityiselämän ja työelämän tällä lailla erillään, niin kyllä pelkästään niin kaikki ne jutut, mitä näkee tässä työnkuvassa, niin muuttaa ihan sun maailmankuvaa ja mihin sä uskot. Että meilläkin on monia tämmöisiä NS-työharjoittelijoita tai tämmöisiä niin aloittelevia henkilöjä ollut tekemässä tätä hommaa, niin erittäin äkkiä semmoinen epäuskoisuus väistyy. Näkee niin oikeita juttuja. Niin siinä monella lähtee sitten silleen murut rinnalta, että ei enää niin, ei halua tietää enempää. Nämä on näitä linjoja. Joo, tässä on oikeastaan ihan tyypillinen malliesimerkki, miten näitä vanhoja linjoja kulkee tästä maan alta. Ja tässä on tietenkin ihan hyvällä tarkoituksella ajatellut kaupunkeita, lätkästään tämän betonin päälle, mutta eihän tämmöiset näitä pidättele, että se on yksi kevät ja se on vetäsyttää sitä taas lävitteen. Ja tästä se on sitten tullut ylös ja lähtenyt tuonne mellentään. Mutta nämä on vanhoja juttuja. Noin. Nyt pidät kiinni. Näin ei tarvittu. Joo, okei. Älkää tätä kuvatko. Joo. Joo, aikahan tarvii. Tervetuloa maanalaiseen Tampereeseen. Tää on niinku tämmönen perusreikä. Näitä on aika paljon. Tuossa vieressä toinen reikä, tai no sanotaanko, että hole. Reijällä ja holella on ero. Joo, ja siis perinteinen Tampere, mikä me tunnetaan, ja sitten ikään kuin tämmöinen maalainen Tampere, joka on puoliksi tämmöinen materiaalinen ja puoliksi tämmöinen henkinen alue, eli kaikkea niin kuin Tampereen historiaa ja henkiä ja entisiä elämiä on niin kuin kasaantunut semmoisena ikään kuin arkeologisena kerroksena sitten tänne Tampereen alle. Että jos näistä reiistä oikeasti niin kuin jatkaa tälleen kunnolla syvälle, niin pikkuhiljaa me ei enää niin kuin olla konkreettisesti missään luolassa eikä maan alla, vaan me ollaan vaan niin kuin Tampereen historiassa sitten ikään kuin taisteessa tämmöisessä niin kuin peili-Tampereessa, missä on sitten tämmöistä niin kuin henkiä ja hahmoja ja tällaista. Täällä on kynttilöitä ja
soihtuja, jos tuosta otitte kuvaa, niin täällä on näitä edellisiä matkalaisia samoja polkuja kulkenut kun meni. Jättänyt maamerkkejä tällaisia. Ja jos me tosi syvälle kuljetaan täällä, niin me ollaan löydetty myös näistä seinistä niin kuin ihan liitukirjoituksia ja kaiverruksia, missä niin kuin noilla jollain vierailla kieleillä niin annetaan suuntaohjeita tai kerrotaan jostain matkoista, mitä muut ihmiset on kulkenut. Ja kun ollaan sitten yritetty tulkita niitä kieliä, niin niissä on muinaista babyloniaa ja kreikkaa ja myös jotain tämmöistä tuntematonta kieltä, mitä me ei olla onnistuttu niin kuin tulkitsemaan miksikään niin kuin maapallolla olevaksi kieleksi. Että näitä on monia. Universaalit asiat, niin kuin joku, niitä niin kuin kaikille ihmisille on ollut aina yhteistä, vaikka Tampereella joku niin kuin pelko ja rakkaus ja ilo ja suru ja kaikki tämmöiset jutut, niin niitä kohtaa sitä vaikka kuinka syvällä täällä. Ilman, että niissä on tämmöisiä, niin kuin, mitä se nyt sanoisi, modernin maailman pehmusteita päällä. Elikkä joutuu oikeasti kohtaan itseänsä. Jos nyt yksi populaarikulttuuriviittauksen saa tähän laittaa, niin kuin Star Warsissa, siinä onko siinä 2. tai siis 4, mutta kumminkin, kun Luke menee sinne sen puun alle, Yoda lähettää sen sinne, ja se kohtaa sillä sen niin kuin Darth Vader ja lyö sitä pään irti, ja eikö se ole se Luken oma pää tai jotain, niin samanlaisia juttuja kohtaa sitten niin kuin täälläkin, jos jotka on tarpeeksi syvällä. Se on pakko kohdata itse sitten. Sen takia tänne ei lähelle ei oikeasti ole niin kuin sinut itsensä kanssa. Sitten kun joku meidän etsivä joutuu pulaan, niin ei meitä kukaan tule auttaa. Siinä vaiheessa kun... Niin no, siinä vaiheessa kun... Niin no ei mä auta poliisille soittaa mitään etsintäpartiota, kun ei sitä ole mitään apua. Me ollaan pulassa, niin me ollaan yksin. Meillä ei ole ketään, kelle voidaan. Me ei saada minkäänlaista virkamiesapua siis. Se on ihan Ei totta. kaupungilta, eikä niin Voudilta, eikä poliisilta, eikä mistään. Ei sano mitään. Nyt tässä ollaan oikeasti selkä seinää vasta välillä. Ootas, mä otan nopeasti tuosta. Jes. Aha, okei. Missä? Joo, okei. Nyt meillä on tullut... Nyt, joo, meillä on... Meillä täytyy mennä nyt aika äkkiä tästä Tuolla. Päästään täältä nopeammin. Oi perkele. Me vaan. Kestä kauan. Se on ok, se meni. Nyt ei voi tulla yhtään lähemmäs, anteeksi. Pidä siinä. Pysy vaan siinä. Tuotko äkkiä tänne ne vehkeet? Se on sellainen rapu saksiväli. Ihan pieni, mutta siis... Se ei tulossa suoraan läpi. Onko se nyt varma? Se on nyt... Ei vittu, kun ei ole ennen päässyt näin lähelle. Mä uskon, että mun mielestä hän sai sen, mutta... Ihan oikeastaan pitkä aika, kun on niin kuin näin lähelle taas. Kuvaa lähempää. Siellä. Tossa. Joo. Menikö se tohkolla siinä? Jalkasalla. Oliko iso saksiväli? Ei, nyt oli tosi pieni, mutta se ei oo näin lähellä. Tässä on. Täällä on paloja. No tuu vaan ottaa tästä, se on kuollut nyt. Meni ohitte ne. Ne menettää voimansa tosi nopeasti, kun ne tulee tonne pinnalle. Just tää kun nää jäät sulaa ja sulaa jäät, niin Joo. tää on jonkun koko ajan niinku... Nyt oli paha kun jäät ytekseen tähän, mutta... Joo, mä otan tästä, tää on kuollut, niin tehdään tähän, mutta siis... Joo. Nää on tämmösiä, mitä näistä tulee lävitty. Tää on tämmönen pieni nyt onneksi, mutta
Se on paska juttu, jos yksi tällainen livahtaa tästä lävitte, siis nää on Pahalammesta. Niin näin kesän aikana kasvaa sitten. Se on jo, tää on todellakin pienimmästä päästä, että saksi väli on siitä tästä 10 sentistä siihen 2 metriin. Oliko se mikä 2,10 vai? 2,3 joo. Joo, näitä me Se on, joudutaan pahimmillaan ihan niinku metsästämään. eikä niinku näin pienet, ei nää on sitten korkeintaan myöhemmin kun nää on kasvanut, mutta tää pääsi nyt niin lähelle, mä en millään uskonut. Perkele. Mutta se on kun niitten voimat on tuolla maan alla, niinku tässä maan alasessa, niin ne kuitenkin ne heikkenee tosi nopeasti, mitä pidempään ne joutuu tässä olemaan. Ja vaiheessa kun te pääsitte paikalle, ehkä kriittisin vaihe oli onneksi ohitte. Voi jumala. Joo, semmoista. Ikävää, että nyt tuli teidän aikana tämmösiä niinku vähemmän hallittuja keissejä, mutta tää on välillä tämmöistä sähläämistä, että me joudutaan vaan niinku juoksemaan näiden keissien perässä siellä, missä niitä on. Mutta joo, meillä tuli pieni tilanne tässä, mutta ei mitään vaaraa joudu teille missään vaiheessa, että siitä ei tarvi tosiaan huolta kantaa, että me otetaan itse nää. Se on takaisin. Eikö teillä siellä pahasti kesken juttuja? Miten jos me tätä pahalampi juttua vähän jatkettaisiin enemmän? Mä ajattelin, että olette nyt kuvannut tämän verran, niin täytyy varmaan laittaa tää ulos. Niin. Tulkaa meidän perässä, me voidaan näyttää teille, tai jatkaa tätä matskua vähän. Meillä on tommonen pieni toimipiste tässä. Täytyy tässä kohtaa pyytää, että paat sen kameran siksi aikaa kiinni, että ollaan päässyt tuonne sisätiloihin, koska me ei voida turvallisuussyistä näyttää meidän näitä tarkkoja katuosoitteita. Niin voiko pyytää, että hetkeksi aikaa? Joo, niin ne on semmonen mallityyppikappale, niin se on näkyvissä, siis nää on nää on niinku tämmösiä nää on, mitä pääsee tulee. Siis tää on semmonen sikkiolapsi, minkä sieltä on tullut. Siis tää nyt on vähän lapseen totta kai, kun tää on tämmönen paperimaisesta tehty näytekappale tai kopio, että me ollaan alkuperäinen kappale, mikä on 50-luvulla otettu tonne Helsingin luonnontieteiden museon salaisiin kiellettyihin kokoelmiin. Niin ollaan saatu sieltä aikoinaan lainaa vielä, kun meillä oli kontakteja tonne päin, niin ollaan tehty tällaisia jäljennöksiä näistä, että niin kuin opetustarkoituksia. Tämä vastaa suunnilleen semmoista alkuperäistä, että näitä on ymmärtääkseni useita siellä. Mutta meillä on noi kontaktit tonne yliopistomaailmaan kuivunut. Kerroksä siitä mitä sulle kävi silloin? Niin, meillä on juuri sopivasti muistutus tuli siitä, että mitenkä ei koskaan saa lähteä ilman partneria keikalle. Meillä kävi tällainen, tää on jo kuukauden vanha, mutta kun näissä yliluonnollisissa jutuissa monesti, että se paranemisprosessi on hieman erilainen. Että haava ei millään meinaa pysyä ummessa. Että mä oon kuukausi sitten ollut, mulla on vielä edelleen tikit täällä. Ja se oli ihan omaa tyhmyyttä, kun lähdin ilman partneria. Ja tää oli semmonen aika peruskeissi, että kun puhutaan, että johonkin ihmiseen tulee henki tai demoni, niin vaikka se on monesti vähän niin kuin kuvainnollista, että se tavallaan tulee ihmisen sisään ja vaikuttaa siinä, niin kyllä voi sanoa, että kyllä se käytännössäkin sitten tekee tuhoja, että tavallaan on mahalaukussa, sinne ilmestyi reikiä ja samoin muutamaan kohtaan ohutsuolta. Ja sillä vaikka se ei pitkään se ehtinyt olla 5 minuuttia, oli niin sanotusti riivattuna, mutta en enää koskaan, kyllä tää semmonen muistutus on sitten loppuelämän, että aina pitää kyllä toinen ottaa mukaan. Oletteko te niinku, ihan tosissaan etsinnätöistä näitä aikaa? Kyllä. Ihan tosissaan. Tää on ihan siis täys. Siis. Kyllä mä ymmärrän, että se on vaikea uskoa ja se voi vaikuttaa niin kuin vitsiltä tai hauskalta. Tästä niin kuin meille ja meille muille etsiville, jotka tätä hommaa joutuu joka päivä elää ja kokee ja taistelee, niin se on ihan älyttömän raskasta. Kun ne työvaarat ja sitten kaikki sellainen pilkka ja epäusko vielä, niin sehän on tosi raskasta oikeasti. Mutta kun me ollaan joku 6 tyyppiä niin kuin
Nekalassa, niin me ei voida saada kaikkia uskomaan millään. Et meidän pitää keskittyä enemmän siihen itse työn tekemiseen kuin valistamiseen. Sehän on niin se varmaan se suuri kääntöpuoli, että jos sitten joskus tämä homma tietää haluaa eläköityä näistä hommista, niin ei tätä nyt CV:sensä voi kirjoittaa, että mitä on tehnytkään, mitä on nähnytkään, niin sehän on suoraan reissutunut pitkän niemen.